käsi vellu. Hankat haako. Anna eteen käsieni väliin. Otta noin. Haski just toispäin. Ensin ajellaan. Ja sitten on lopuksi on semmoinen hartaus lopuksi. Silloin laulaa meidän siellä. Kuka kello on vapaa käsi velluun? Hankat haako. Katsotaan paljon täällä on tavaraa. Jees. Noin. Anna eteen käsieni väliin. Otta noin. Haski just toispäin. Ottakaa tännekin näihin rautoihin. Noin. Ensiksi ajellaan ja sitten lopuksi on semmoinen hartaus lopuksi, että tytöt laulaa meille hienosti ja Esa pitää laulattaa ja Esa pitää semmoisen loppuraamattuhetken. Tervetuloa tosiaan kaikille. Pidetään tässä alkurukous. Pyydetään, että Jeesus siunaa meidän kerran. Ne, jotka tulee siihen perään, niin älkää pysähtykää sitten, ettei tuu mitään sumoa. Ei, mutta sieltä ensimmäisenä vaan kypärät päähän ja käyntiin siitä muuta. Roni mennä edellä. Sitten täällä vähän hiljempaa. Oliko kiva ajella? Punainen väri rakkauden, musta synnin pimeyden, valkoinen väri vapauden, väri puhtaan sydämen. Kulta kertoo taivaasta, sinne tahdon matkata. Olen lähtö valmiina, minä odotan Jeesusta. Laila, laila, valta Herra, valta voimaa verraton, nimeen Jeesuksen, usko siinä voima. Nostan kädet Herran puolen, laulan hänen voitosaan. Esteet ei voi estää Herran voimaa valtavaa. Kun tässä sadetta pidetään, niin Jumalan varjeluksesta ja suojeluksesta ja sieltä. Usko Herraa Jeesukseen, niin sinä pelastut ja niin myös sinun perhekuntasi. On valtava tietää, että Jeesus rakastaa lapset meitä ja meitä vanhempia. Nyt pannaan kädet ristiin ja vielä rukoillaan tähän. Kiitos Jeesus, että suojelit ja varjelit Paavalia ja Siilasta siellä vankilassa.